Moikka ja tervetuloa Ranteessa kanavalle. Viime videolla meillä oli esittelyssä Kingseikon Limited Edition malli. Se oli todella vahvasti alkuperäisiä 60-luvun Kingseikoja kunnioittava pukukello. Mutta mä en pidä pukukelloja kovinkaan paljon. Sen sijaan tänään meillä on esittelyssä kolme Kingseikoa, SPP-sarjan teräsrannekkeiset kellot. Ja voi että mä tykkään näistä. Se, että näissä on ehkä Seikon hienoin ranneke, mitä mä tiedän, todennäköisesti on. Muutenkin älyttömän hienoja kelloja, elegantteja kelloja, mitkä kuitenkin toimii arjessa, juhlassa, kaikkialla. Nämä kellot, ne kuuluu Seiko Vatsalon mallistoon, eli ne on saatavilla pelkästään Seiko Vatsalon myymälöistä. Suomen ainoa Seiko Vatsalon jälleenmyyjä, se on Kultacenter, heidän verkkokauppa ja Flagship myymällä Tampereella. Myös nämä kellot, ne on lainassa Kultacenteriltä tutustumista varten. Ja hei, jos tykkäät myöstä videosta, panna tykkää-nappia ja tilaa kanava, mutta nyt mennään näihin kelloihin. Eli tänään meillä on esittelyssä viimeinen näistä Seiko Vatsalon-malliston kuuluvista kelloista, joita me saatiin tänne kanavalle ennen joulua tutustuttavaksi. Ja tämä kello, tämä puhuttelee mua. Se, että se viime viikolla esitelty Kingseikon Limited Edition pukukello, se oli todella näyttävä, hieno ja laadukas. Mutta mun omaan tyyliin se oli ehkä turhan juhlava, että mä voisin pitää sitä arkena. Sen takia tämä kello on huomattavasti enemmän mua. Tämä on vahvasti smart casual. Tämä mallisto se on saatavilla kaikkiaan kuudessa värisävyssä, josta me saatiin kolme tänne kanavalle tutustuttavaksi. Vaaleataloinen SPP-281 on näistä kaikista klassisin ja muistuttaa vahvasti alkuperäisiä Kingseikoja 1960-luvulta. Mustataloinen SPP-283 on puolestaan tyylikäs yleiskello, joka istuu tyyliin kuin tyyliin. Ja viimeisenä punataloinen SPP-287. Tämä oli mun oma suosikki. Tämä oli näyttävin, juhlavin ja mielenkiintoisin, mutta ei välttämättä mikään yleispätevin sävy kaikkiin tyyleihin. Mitoltaan tämä Kingseikon SPP-sarja, tämä on jopa yllättävän siro. Halkasia 37 mm, paksuutta 12,1 mm ja lak-to-lak-pituus vain 43,5 mm. Eli nykymittapuulla ei mikään iso kello, mutta presenssiä tämä tarjoaa kuitenkin kivasti ranteessa. Tämä ranneke, tämä on mukava jämäkkä, laadukas ja tästä tulee tietty painontuntu kelloon, eli tämä ei tunnu missään nimessä pieneltä kellolta. Ja nämä mitat, nämä noudattaa, kunnioittaa kivasti alkuperäisiä Kingseikoja. Tyyliltä tämä SPP-mallisto on monessa mielessä lähes täydellinen yleiskello. Se, että tämä on sporttinen, täältä löytyy harjattua pintaa, teräranneke, niin se saatan istumaan arkikäytössä erinomaisesti. Myös peksit tukee sitä arkikäyttöä, mutta sitten myös tämä on aika juhlava. Täältä löytyy pukukellomaisia viitteitä ja etenkin kun laittaa nahkarannekettä tilalle, niin tästähän saa todellisen juhlakello. Toimii hyvin lähes kaikissa tilanteissa ja tykkään tyylistä. Video alussa mä mainitsin, että tämä kello on vahvasti smart casual, ja se näkyy tämän kellon tyylissä. Täällä on vahvasti harjattua pintaa, sivut on harjatut, nuo harjaukset on tehty todella laadukkaasti. Samaten päältä löytyy harjaukset, tuo sporttisuutta, rentoutta kokonaisuuteen. Sitten sivut, täältä löytyy viisteistä tosi nätisti tehdyt kiillotukset, myös peselissä löytyy kiillotus, mitkä tuo tiettyä juhlavuutta, näyttävyyttä, blingiä. Eli kokonaisuus on kivasti elää valon kanssa, ja toimii hyvin arjessa kuin myös juhlassa. Myös kellotaulussa on nähtävillä yhtymäkohtia alkuperäisiin 60-luvun Kingseikoihin. Tämä kellotaulu, tämä on yksinkertainen ja kaunis. Täällä on kolme viisaria, metalliset indeksit, eikä oikeastaan mitään muuta. Nuo indeksit, niissä on kiilotettua ja harjattua pintaa, ja ne elää todella kivasti valon kanssa. Samaten viisarit, niissä on toinen puoli harjattu, toinen puoli kiilotettu, ja se tuo todella kivan efektin valon niistä taittaessa. Yleensä ottaen tuo kellotaulu, se elää kivasti valon kanssa ja näyttää hyvältä. Tämä Kingseikolle ominainen särmätyyli, se jatkuu myös kellon rannekkeessa. Tämä on todella tyylikäs ja näyttävä ranneke. Täällä on harjattua pintaa, kiilotetut sivut ja artikuloituu todella mukavasti. Laadukkaan olonen, tyylikkään olonen, onnistunut ranneke. Mä tykkään tästä palojen designista. Täällä on vahvasti samaa designia, mitä tuossa viisteissä kellon rungas on havaittavissa, eli ei ole lähty liikaa pyöristämään noita paloja. Löytyy perhosklaspi ja kokonaisuutena tämä rannekkeen tavallaan toteutus on monta kertaluokkaa laadukkaampaa, mitä mä oon itse Seikoissa tottunut. Mä toivon, että tämän tyyppisiä rannekkeita valuisi sinne alempiinkin hintaluokkiin. Todella laadukas, tyylikäs ja näyttävä. Vedenpitävyyttä näillä kellolla on 100 metriä, eli ei tarvitse pelätä kellon kastumista. Ja arkikäyttöä varten se on erinomainen asia. Mä tykkään aina, kun kellossa on 100 metriä vedenpitävyyttä, niin sen käyttö on vaivatonta ja huoletonta. Takakans, se on kierrelukitteinen, sieltä löytyy Kingseikon logo, tällä kertaa teräksen sävyisenä, ei ole kullattu, niin kuin niissä Limited Edition malleissa. Ja sitten löytyy puspul-tyyppinen kruunu. Ei ole kierrekruunua, mutta mun mielestä tämän tyyppinen sporttikello ei kierrekruunua kaipaa.
Koneistona kelloissa on Seikon 6R31, se on 3 Hz koneisto 70 tunnin käyntivaralla. Mä käytin nämä kaikki kellot mittapenkissä ja kaikki kävi hyvin noin 5-10 sekunnin poikkeamalla vuorokaudessa. Ei mitään moitteita. Kokonaisuutena mä tykkään tästä Kingseiko SPP-mallistosta todella paljon ja mun mielestä se on hyvä lisä Seikon valikoimaa. Ensinnäkin se, että mä tykkään Kingseiko-brändistä. Tällä on kiva historia, kiva tausta ja hyvä designi. Mä tykkään näiden kellojen tyylistä, laadusta, kaikki vaikuttaa sinällään hyvältä. Toisekseen tämä SPP-mallisto teräsrannekkeella, tämä on melkein 2 tonnia halvempi, mitä ne Kingseikon pukukellot. Tämä on tällä hetkellä halvinta Kingseikoa, mitä on saatavilla ja tarjoaa siinä mielessä todella paljon. Mutta jos miettii, onko näissä mitään semmoista, mitä pitäisi ottaa huomioon ennen ostopäätöstä, niin mä ajattelin nostaa 3 asiaa ylös. Ensimmäisenä on 19 mm lugit. Eli vaihtorannekkeita, niitä on pikkusen vaikeampi hankkia. Nykyisin onneksi löytyy paljon 19 mm ranneketta saatavilla, mutta jos sulla on paljon vaikka 20 mm perusrannekkeita, niin ne ei tähän istu. Hyvänä puolena on se, että Seiko toi tämän malliston rinnalla 5 todella laadukasta nahkaranneketta. Näitä Kingseiko omia nahkarannekkeita, näitä on saatavilla 5 eri värisävyssä, ne on vasikan nahkaa ja nämä tuntuu ensivaikutelmalta ja laadukkaalta. Löytyy pikalukot, löytyy soljesta Kingseiko-kaiverus ja näillä saa kyllä hyvän startin rannekesulkeisiin. Toinen nosto liittyy kellon metallirannekkeeseen. Tämä ranneke itseessään, tämä on todella laadukas ja mä tykkään todella paljon tätä ulkonäöstä. Tämä on viimeisen päälle nätisti tehty ja onnistunut ranneke. Mutta niin kuin aina näissä perhosklaspi-rannekkeissa, niin näistä puuttuu mikrosäätö. Eli jos joku haluaa oikein tarkasti säätää ranneketta pienin välein, niin tässä pitää ottaa pala pois eikä ole mikrosäätöä tarjolla. Se on hyvä tiedostaa, jos semmoista kaipaa. Kolmas nosto liittyy tähän kellon hintaluokkaan. Ensinnäkin se, että tuo alle 2000 euroa, se on hintaluokkana aika haastava. Se, että aletaan olla tavallaan semmoisen luksuskellon ja arkisen käyttökellon välimaastossa. Siinä joudutaan tehdä paljon kompromisseja suuntaan ja toiseen. Mun mielestä tässä kellossa tässä on tehty asiat oikein. Tässä on panostettu kuoreviimeistelyyn, kellotauluun, kokonaisuuteen. Tämä on kokonaisuutena onnistunut kello. Mutta mun mielestä se kompromissi, mitä tämän kellon osalta on tavallaan tehty, löytyy tuossa koneistossa. Ennen kaikkea se, että tuo 6R31, se on laadukas, toimiva työjuhta. Mutta kun ottaa huomioon hintaluoka, niin se ei ole mikään varsinaisesti spesiaali. Ja 6R-sarjan koneistot, niitä saa myös halvemmissa Seikoissa. Käytännössä Alpinistisarja, Sharp Edge-sarja, siinä tonnin ylä- ja alapuolella Seikolta löytyy 6R-sarjan koneita. Mulle itselle tuo ei haittaa. Mä näen sen jopa etuna. Se, että on koneisto, mikä kaikki tuntee, se on yleinen, niin se on hyvä työjuhta. Tämmöiseen kelloon, tämä on kuitenkin loppupeleissä vielä hyvä yleiskello jokapäiväiseen käyttöön, niin se on etu, että koneisto on halpa huoltaa, helppo korjata, ja ei ole sille uniikki, että pitäisi sen takia lähettää vaikka Japaniin korjattavaksi. Ja yleensä ottaen, tuo ei liity pelkästään tähän kelloon, vaan se liittyy kaikkiin tuohon noin 2000 euron hintaluokan kelloihin. Otetaan tänään mulla ranteessa Oris Big Crown Pointer Date. Tällä on ihan sama vaiva. Yleensä kaikilla sveitsiläisillä, noin 2 tonnin kelloilla, niissä ei ole vielä kovin spesiaalia erikoista koneistoa tarjolla tuossa 2 tonnissa. In-house-mallit, mikä itse asiassa Seikolla, kaikkihan on in-housea, koska Seiko tekee kaiken alusta asti. Mutta sveitsiläisillä kelloilla in-house-kama, se lähtee vasta 3-4 tonnista ylöspäin. Nämä on perussellitaa, perusetaa, perus jotain. Ja ei niissä ole mitään spesiaalia, ne on hyviä työjuhtia ja se on ihan fine. Sama homma tämän kanssa. Eli tässä oli tämä Kingseiko Tripla esittely ja oli kyllä todella maukkaita kelloja. Mä tykkäsin ennen kaikkea tästä rannekkeesta. Tässä on mukavan särmän muotoilu, hyvät yksityiskohdat ja yleensä ottaen kellojen laatu oli kaikin puolin kunnossa. Ja mun mielestä yleensä tämä Kingseiko, tämä on mallina semmoinen, että mä toivon, että tämä saa jatkoa. Tämä on tavallaan välimalli perusseikon ja sitten Grandseikon välillä. Musta tuntuu, että niin kuin toteutukselta laatu vastaa hyvin lähelle Grandseikoa, mutta sitten tekniikka on tietyllä tapaa arkisempaa. Lähempänä sitä Seikon perusvalikoimaa. Ja tämä voisi hyvin olla mulle semmoinen allrounderi, mikä toimii pukukellona, mutta sitten myös arkikäytössä kaikkeen työtilaisuuksia kaikkialle, silloin kun mä en käytä sukelluskelloa. Ja hienoja kelloja, käykää tutustumassa. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää-nappia ja tilaa kanava. Moikka!